Mulla näytäis joku hiustenlähtökausi. Hello, mä oon Pakpa ja mä huomasin äsken yhden jutun. No ihan sama vaikka level ei näy. I don't care. Tässä kuitenkin ekana väritetään tällainen kiva low. Kiva loikäärme, so cute! No sitten täällä on level 202, help them hear each other. Eli papparaisella ei ilmeisesti ole hampaita. Ja mummolla ei ole, hän tarvitsee kuulolaitteen. Aika vanhanaikainen kuulolaite, if I can say. Tarvitseeko se, okei. Nyt se perustuu, onko hänellä ole hampaita. Ota ne hampaat. Take them. Nyt pitäis huolestua siinä määrin, että kun sä saat hampaat suuhun, niin miksi sun suu yhtäkkiä venyy niinku, se repeää niinku täältä? He puhuvat rakkaudesta, No sit täällä on todella ärhäkän näköinen naikkonen, jota pitäis auttaa niinku relaxäämään kauneushoitolassa. No, pestää sun varpaat, no ihan näyttää paljon rauhallisemmalta. Laittaa naamalle ja sitten vielä kurkut silmille. Tosi yksi juttu vaan, että ei ne kurkut voi pysyä, jos sä oot näin. Mä epämukavia asento nukkua näin. Mun pitää löytää joku wax-figuuri ja pakko sanoa, että täällä on kaksi luola henkilöä. No entäs mä laitan tuon tulipalo. Mun piti vähän aikaa miettiä, että niin mitä ihmettä, että mun pitää löytää wax-figuuri ja sit mä sytytin noi tikut. Ja toi mies näyttää vähän ankeammalta, koska hän rupesi sulamaan. Ja tässä pitäisi sitten säätää fokussia. No laitetaan eka kamera näin. Sitten tässä on fokussinappi. Sitten tässä on tuo. Tätä pitäisi nytten fokussaa. No niin, miksi menet noin pätkien? Ilmeisesti liikaa fokussia on liikaa fokussia. No oma kuvaus päällä on. Mut okei, eli mun pitää tehdä tommonen, mikä se on, windmill juttu. No, meidän pitää leikata vielä noi. Ja nyt kun on näin, niin nyt ne pitää sitten taittaa. Niinku, ihan niinku tehtäis sitä joulutorttuja. Ne taittaa samalla tavalla. Sitten fium, ja sitten voit vaan puhaltaa ja sit se heiluu. Siinä on Kisu Mitsu, joka leikkii Tiger. Meidän pitää herättää hänen sisäiset voimansa. Trimmataan, mun on pakko sanoa se, että mun mielestä sen sisäiset voimat oli enemmän pinnalla, kun se oli karvanen. Nyt se jotenkin, se tuli... Oh my god. Ei se kuvittele nähneensä itsensä semmosena rarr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 r
hiivatulehdusta. Oh my god! Kenellä on hiivatulehdus, kun se tulee koko ajan? Mun pitää pelotella näitä kidejä. Nois, laita se patteri sisään. Semmoinen kysymys, että miksi sun silmistä peilaa läpi? Onko sulla reikä takaraivossa? Muakin pelottais. Iuu! Tää tyyppi on mennyt julkiseen haisunäätänä. Voi, otan osaa näille muille äkkiä. Mitä me tehdään? Mitä me nyt halutaan tehdä? Laita se kainalo alas. Ainut asia, mitä mä en koittanut, mä en tajunnut, että toi on tyhjä toi purkki. No niin, tehdään tota rekkamiehen suihku, eli laitetaan hajun päälle tuoksua. Pakko sanoa, että toi ei pelasta hajua, toi vaan pahentaa hajua. No täällä on sitten Save the Chick. Miksei se... Ei kun niin, se kirjaimisesti meinaa lintua kohke. Vai mitä se meinaa? Koska sillä voi meinata montaa asiaa. No mihin tää lintu pitää laittaa? Jaa. Okei. Okay. Polttelu voi olla merkki hiivatulehduksesta. Voi hiiva. Sen pääs. Perukki lähti ja lintu... Kyllä mua ainakin ottais päähän, jos joku lintu munis mun päähän. No täällä on sitten kaksi eri kansalaista, jotka riitelevät ja mun pitää
rauhoitella heitä. Eli meidän pitää... miksi teidän ilmeet on tommoset? Meidän pitää koota hienot totteemia. Totteemia, aukkasen karhunapinan, kotkan jumala vai mitä nyt ikinä onkaan. Vesi tukee tuomaan kuolaani. No sitten tää on yö museossa. Ykkönen vaiko kakkonen? No meidän pitää kuitenkin koota T-Rex, joka on sokeot, joka herää henkiin. Ois pelottavaa olla tuolla töissä. Robbari Robin Hood. Hänen työtehtävänsä Robin Hoodina on ampua omena. Onneksi hänellä on kypärä päässä. No nyt pitää sitten pukea tämä piraatti. Oho, kyllä on paksu koru. Mihin tää suuhun? Mikä hampaat! Juu, te karjat suuhun, niin näytät paremmalta, koska merirosvot... Kaikella järjellä ne ei pese hampaita, joten kun ne juo sitä rommia, niin niiden hampaat likaantuu ja lopulta ne mätänee ja sitten ne joutuu käyttämään tekareita. Pyöräilyä. Musta on semmoinen kuva, että mä olisin tehnyt tämän jo. En ole varma, mutta eikö noi lasit ole vähän too much? No ainakaan etukäteen mene silmään. Mun pitää löytää kultaa. Mekö tehdään kultaa? Mut sitten taas semmonen pieni kysymys, että... find the gold? No missä se kulta on? Hei, siinä sekin asus suhus! Mun meni vähän aikaa tajuta, missä se kulta on. Ja nyt mä jätän miettiä, mikä toi ihme taikuri oli. Se oli se... Mä oon kattoo sitä Mikki-Hiiri-versiota, jossa se taikuri oli ihan sikapelottavan näköinen. Se on myös siinä Kingdom Hearts-pelissä. Mä en muista enää, mikä osi tai mikä se oli. Cat Money! Ja mitä tämä? Pitäis meidän purkkaa? Anteeksi, miten tuo oli tyviikä? Posaut! Mitä me nyt tehdään? Onko sua ase kädessä vai mitä ihmettä? Toi nainen näyttää hyvin hilpeältä. Hei, nyt mitä me pitää tehdä? Me ei laitettukaan pippua, vaan me laitettiin purkka. Make some money, it's so honey. Mihin tää pitää laittaa? Tonne. Siellä on reikä. Tuonne noin. Ja sitten ommellaan se, minne soitan harmonikkaa ja pulukin on innoissaan. Ja nyt pitäisi ladata pihelin puhelinta. Mitä tää haluaa multa? Näyttäisi siltä, että se menee tuonne se niin kuin latu. Täällä olisi sitten hurmaava taulu jostain hurmaavasta naikkosesta. Mihin tää ruusu tulee tänne? Noniin. Beautiful. Ja tää jätkä tekee ilkivaltaa ja kiusaa lintuja. Okei, pitäis mun oikeesti? Okei. Totesi tää lentää sen naamalle. Vielä parempi, mumma tulee ja rikittää sua. Hehe, kauhukakara. Tää miekkonen pitää... Ghostbusters! Kylläpäs näitä referenssejä tulee. Mihin tää nyt kuuluu? Tohon diinimaisessa. Ja tosiaan Scare Teacherista tuli kans jakso, missä oli Ghostbusters-teema. Käykää tsiikaa, jos ette vielä ole tsiikannut. Mikä peli on sun... No ei ainakaan tämä ole mun lemparini, mutta hei Aave, mikä on sun lempipeli? Dop? Mainostaa itseensä. Toi oli hyvä. Raketin laukaisua olisi nytten luvassa. No me pumpataan se ja pom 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 pom. Mitä? Miksi se laukea? Ai. Jaa, mun ei pitänytkään pumpata, että se räjähtää, mun piti vaan pelsiä pum ja sit se räjähtää. Musta vaan tuntuu siltä, että sun koirasi... no nyt se piristyi. Okei. Leijona, mä metsästän ja tahdon saada suurempaa. Mihin mä laitan nämä? Tuonne. Safari-hunttaukseen lähtivät he, hurtta sekä mikä toi naulakko tuolla on? Fail. Jaha, sun uunisi on räjähtänyt. Chicken too strong vai? Mikäs tämä? Siis mikä noi on? Miksi noihin luihin pitää laittaa tommoset? Siis mihin mun pitää laittaa...
Niin, koska uuni on rikki, niin hänestä piti tulla loikkeärmiä, tai voi itse grillata ruokansa. Ja nyt hänet pitäisi sheivata, vähän niinku kriimiä. Vähän kriimiä, fasiaalia ja sitten... tehdään hänestä posliini. Oo, nyt hän nuoreni semmoiset 20 vuotta. So cute. Eli kauppa pitää avata. Miksi mulla on kolmosia? Mitä mä voin tehdä kolmosella? Okei, 15H. Okei, niin. Joo. Niinpä tietenkin. Eli 24H open ja ilmaista sitruunaa. Perfecto. No täällä on sitten Beat the Robot. No niin, biitattu. Make tea. Mihin me laitetaan tää teekupponen? Mihin me halutaan laittaa toi teekupponen? No eka... anteeksi mitä? No hyi nyt yäk. Me just me niinku juodaan sitä sulanutta vahaa teessä. Blh. No tässä on sitten tällainen hyvin nopea tällainen noin. Done. No siinä oli... Mikä tuolla on? Ai, kurpitsa siis... tortoise kilpikonna. Mut joo, tässä on vähän doppia. Toivottavasti tykkäsitte. Ja kertokaa sen velhon nimi. Mikä Merlin se oli? Oliko se Merlin? Oliko se Merlin vai Ozzy? Jompikumpi, Merlin tai Ozzy. Joko tai... En muista. Kertokaa te. Muistakaa myös painaa mottia, koska sitä jaksatte kommentoida, että jaksatte myös painaa mottia ja tilaa sitä kelloa päälle ja laittaa sieltä ne kaikki päälle, niin ette missään. Myös laitteesta ilmoitukset päälle, niin ette missään ilmoituksia. Wink, wink, wink. Hei hei!